Welcome! Mä törmään suhun aina niillä koulun portailla. Sä näytät älyttömän kauniilta. Here is HAMK, University of Applied Sciences. Hello everyone! This is our video. We were in a city today interviewing the citizens of Hämeenlinna, and we asked them a few questions about foreigners and immigrants, and here are what did they answer. Bye! Kerro meille ensimmäinen sana, joka tulee mieleen sanasta maahanmuuttaja. Mun täytyy oikein miettiä. Yksi sana. Ja? Varmaan kieli. Ja? Mä en oikein osaa sanoa. Varmaan kieli kanssa. Ja? Sellaiset ulkomaalaiset, jotka on muuttanut meille jostain muualta. Entäs sulla? Oikeastaan yhtään mitään. Kulttuuri. Ja? Joku vapaus tai jotain. Ja? Maahanmuuttaja. Ihanaa. Sotapausa. Ja? Mulle taas tulee mieleen nälkää kärsi. Ulkomaalainen. Ja? Koulu. Mun tulee Alaste mieleen se, että oli Alaste. Sitten Monipuolinen. Kulttuuri. ja? Sitten arvaa prosentein ulkomaalaisten osuus suomalaisista. Voisiko olla joku 4%? 30%. 15. Ja? Ehkä 8%. Ja? Mä sitten veikkaan, että vähän jo enemmän 12. Ja? 30%. Ja? Ja? En tiedä. Mä voisin sanoa 60%. Okei. Ja? Jotain 4-8 sinä. Ja? Se ei ole kovin iso arvaus. Että 0,7. Se ei varmaan kovin iso. Alle 10. Parista kymmistä. Ja? Tiedätkö, mistä maasta Suomessa on eniten ulkomaalaisia? Somaliasta. No, mä veikkaisin ehkä jotain romaneja tai sitten jostain muualta, en mä tiedä. Mitä nää Libanonia ja muut? Varmaan venäläisiä. Mä en sano mitään. Idästä. Iran, Irak, jotain sellaista. Ja? Ehkä Venäjältä. No, afrikkalaiset nyt näkyy eniten, mutta Itä-Euroopan maat on yleensä. Venäjä. Romania taisi olla. Mä olin jostain kuullut sen joskus, mutta jostain idästä mun mielestä tuli se. Niitä mäkin sanoisin. En osaa. Toiseen
kysymykseen oikea vastaus on 3,6%. No vaikka se on vähän yli. Joo. Ai niitä on niin vähän yli? Aha, okei, no niin. Ja sitten tähän kolmanteen oli Venäjä ja Viro. Aha, Sieltä on okei. eniten sillä lukumäärässä. Okei. Joka päivä oppii jotain uutta. Näin se menee. Niin, no joo. Nyt kun rupeaa miettimään. No mä ajattelin, että siis niin sinne etitään päin mennään. No niin, no joo. Ei jotenkin osaisi. Kiitos paljon. That's it. A bit different than in Barcelona. Barcelona! Greetings from Finland.